Tsekarts viinisuositus 2.0 on mun nimi Ilkka Sireen ja nyt on aika uuden olutsuosituksen. Tällä kertaa, tällä viikolla Afterwork olut tulee Coloradosta, Jenkeistä. Testataan mikä meininki tässä on. Pitkin viikkoa maistellut viinejä, niin välillä se on ihan hauska maistella hiukan oluttakin. Eli tämmönen kuin Polestar Pilsner. Left Hand Brewing on tuottajan nimi. Maistaa mikä meininki. Tuossa on raikkaans sitrusmainen touchi, mutta se tulee selkeästi tommonen humala läpi. Kevyt, kepeä, erittäin loistava tämmösen niinku rankan työpäivän jälkeen ottaa huurteinen jääkaapista, niin tämmönen Polestar Pilsner toimii siellä loistavasti. Tässä on, mä en tiedä näkyykö tää edes kameralle, mutta tässä on sakkaa täällä pullossa, niin voi olla, että kannattaa pistää lasiin. Mutta mä oon keskivertoa kovempi jätkä, niin mä vedän suoraan pullosta. Mutta käykää testaa, Alkosta poistuu 4 €. Ihan huikeet kamaa. Pistäkää kommentti alapuolelle ja ei muuta kuin ensi viikkoon ja seuraavaan viinisuositukseen. Morjes!